Uskomatonta, mitä taas roskista löytyi. Tässä on ensinnäkin Applen latauspiuhoja. Toinen Applen latauspiuha. Ja sitten. Onko tämä nyt iPhone vai iPad? Ja sitten joku. No tässä on joku Microsoftin hiiri. Ihan vakiokamaa, mutta sitten tämmönen. Se on niin paljon Mac-kamaa, mä luulin, että se on Mac Mini, mutta onkin joku hetkonen C-Box. Ulkoinen kiintolevykehikko. Puttuu virtalähde. Eiköhän semmoisen jostain kehittele. Tuo on sen verran painava, täällä on kyllä jotain sisällä. Okei, eli se on sun näköjään vähän paskana. Sit mä ymmärrän, että se oli roskissa. Toikin ihan hyvä rotta tuo Microsoft Explorer 3. Katsotaas mitä täällä on sisällä. Yleensähän näissä on se, että joko se on paskana toi kiintari, mikä siellä on sisällä, tai sitten se kotelo on paskana. Hyvällä täällä voi olla vaikka joku isokin limppu. Ihmiset on niin vitu idiootteja. Senkin aina saa päivittää huomata. Jaha, nyt tarvitsee kaksi kertaa. Okei, eli se on IDE. Boksi, firevirret löytyy, uspit löytyy, kaik on. Western Digital 120 gigaa. No mut sekin on ihan jees. Katsotaas tuo täältä. Katsotaas tuo, miksi tuo rotta. On mykkä. Toimii. Tässä mitä vittua tähän lataa? Tässä miksi toi on roskis? Hetkonen. Tää ihan oikeesti toimii. Eli kumoa. Ja tää akku on kyllä, joo. Mutta ei kyllä tää lataa, kato. Kyllä se lataa, se on mennyt. Eli avaa. No, vittu. Avaa. Sitten tosta main menu, musiikki, sitten tosta tulee listoiksi. Toi on joku vitu hopparin luuri. Vittu, tsiikaa tätä hopparin musiikin määrää. Joo. Banned from TV. Yo motherfucker, yo motherfucker, yo! Mutta Billie Jean, Essential Michael Jackson, soi. Pistää pois, ettei tuu copyright-ongelmia. Vittu tuo on muuten. Siis nyt oikeesti, miksi maailma on sekaisin? Minkä vitun takia. Niin, mut siis minkä vitun takia silti heittää toimivan tämmösen rossin? Näytkö tää vielä? Asetukset. Wifi. Tossa. Eipäs näytetä maailmalle. Noin. Ja salasana. Hei, nyt ongelmia. Mä haluun tosta painaa tota. Onks tää tänkö takia joku on vetänyt? Tässä ei toimi toi ruudun kosketusnäytön alanurkka. Ajaa. Ja mut kun kaikki muut kyllä toimii, ootas kumoa. Ootas. Mikä tää nyt oliko? Tässä ei toimi jo backspace näköjään. Tai sit mä en vaan osaa, mulla on niin nakkisormet. Vittu! Tää on ihan oikeesti, mä inhoon kosketusnäyttöä just tän takia.
Vittu.